No niin, eli lienee aika näyttää, miten saadaan tässä pelissä yksi semmonen tavoite, joka liittyy siihen, että siihen fakta, että sekä pelihahmo että kuski kuolee samassa rytäkässä. No niin. Eli ensin mennään tänne normaalisti kyytiin. Otetaan matkustajatila. Ja heti kun ollaan tässä tilassa, niin tää kuski alkaa ajaa, mutta vauhditetaanpa asioita vähän. Aista paska! Painu vittuunsa! Aista vittu! Aista vittu! Painu helvetti! Nyt siis kello on vähän yli 18 tässä peliajassa. Aista vittu! Vittu mulla! Painu vaan lisää vauhtia samalla tavalla kuin Penakin, kun näyttää keskaria. Aista vittu! Painu helvetti! Mene säkin kotiin! Aista pass! Aista pass! Joku siinä normaali kaveri ei oo taas kuolevainen. Tapahtunut mitä? No juuri toi. Nuorten kaahailu johti kahden kuolemaan. Reckless driving causeded true deeds. 12 vuotta täynnä. Eli nyt siinä kuoli sitten se kuski sekä pelaaja. Isä poltti puiseen veturin. Ja sit kun tää tavoite, siis tää tulee ekan kerran tää kuolema pelaajalle, niin siinä sitten aukee yksi semmonen tavoitekin. Se tavoite ei muistaakseni edellytä edes mitään permariittia.